Hyvät katsojat, tervetuloa 300. jakson pariin, joka on juhlajakso. Ja sen kunniaksi olemme varanneet oman ilotulitusesityksen. Mut hei, nämä on aivan liian pienet ilotulitukset näinkin monennen jakson kunniaksi. Aivan, mutta onneksi meillä on vähän isompia paukkuja pakkarissa. Pistetään pyörimään. Ja tällä kertaa nauttikaa. Tämän juhlajakson kunniaksi olemme myös tilanneet tänne taidokkaan säveltäjän, joka on tunnettu maailmanlaajuisesti. Voitko sinä kertoa hänestä vähän enemmän? Joo, nyt hän soittaa tämmöisiä niin sanotusti tunnettuja kappaleita. Ja yrittäkääs arvata, mitä kappaleita on kyseessä. Emme paljasta sitä vielä. Ainakaan vielä. Nauttikaa! Nyt paljastuu sitten taas yksi meidän harrastuksistamme. Se näkyy kohta. Me olemme tällaisia eräänlaisia Simpsonin faneja ja meillähän näitä tuotokausia täällä on ihan mukavasti. Tästä kamera liikkuu ja tsekku tutkikaa. Tossa niitä on yhteensä 12 kappaletta. Ja pituudeksi minä olen laskenut, että tässä on yli 100 tuntia. Aivan, tässä on yli 100 tuntia, joka tekee yli 6105 minuuttia, niin kuin minä tässä olen hienosti laskenut. Että kyllä tässä nyt jonkinlaista Simpsonin uskollisuutta on havaittavissa. Ja jos nyt kansikuva pitäisi valita, niin sanoisin ehkä, että lemppari olisi ehkä tämä 9. kausi. Siinä on hieno Lisa Simpsonin kuva ja kyllä on erittäin hieno kansi. Tunnolliselle läpipelaajalle aina, kun on vetänyt läpipelatun pelin, loppuun asti tulee tunnekuohuja. Ja tässä on nyt edellisistä peleistä tulee näytetään nyt materiaalia. Älkää ihmetelkö, jos äänet ovat tähän muuttuneet. Nyt seuraavaksi tulee Crash 1:n lopetuskohta.
spin electric balls. I can spin them. No, spin. Oh, I can spin them. That was so easy. This is the easiest boss in the game. Cortex. Okay. You can kill it. We beat the game and show how we played the levels. And yeah, level this level. Game is behind our that we made it our we, plan. Mm. And the next plan is if you guys want to, we make a Crash Cox Cortex Strikes Back videos. If you guys want to. Mm. Crash to Cortex. If you want, send a comment. Send a comment to us. If you want, if you want to see how we play Crash Cox Cortex Crash Strikes Back. Crash now two. I oh Crash 2 Cortex Strikes Back levels. Okay. Bye bye then. Please give a leave your comment. Leave a comment. Bye bye. No. Ja sitten siirrytään Crash 2. Ai smash. Kill! Cortex destroy! Woohoo! Oh, you killed him! No, he's angry. You haven't seen the last of me, Crash Bandicoot! Yeehaw! Woo-hoo! Whippy! Yes, Bandicoot! Yes! Woohoo! Cortex strikes back. Crash, it's done. Tell me what happened to Cortex. And what got the Cortex vortex? Still up there. Oh my god, the vortex is it's still up there. Yes. We beat that game. Okay guys, that boss was so easy. Mm. Just like the Crash Bandicoot in the first game. Mm. It was you had to only spin and then the Cortex died. He don't die. I'm afraid. He doesn't I'm afraid. No, he has not. He born up in every game. Oh my okay. God. Bye bye guys. Bye bye. And let's see what game we pelaamme seuraavaksi. Yes, we play next. Meidän täytyy miettiä paljon sitä. Bye bye. Bye bye. Ja nyt tulee Crash 3. Throwing in the sugar! Hurry! Bye bye! It was there! Woohoo! I get Whole that now. Game! Woo! Speed shoes! And the whole game! That, not whole, but game was here! Meillähän on tämän pitkän ja historiallisen kanavan ajan ollut videoiden edessä tällaisia introja. Ja niissä on ollut aina vähän jotain pientä musiikin tynkää ja näin poispäin. Nyt näytämme näitä vanhoja introja, mitä on tässä vuosien varrella tullut. Ensimmäinen. Samiko 10 ensimmäisen intron palkintopallin ansaitsee Herkules pelin nimisen pelin intro. Intro ei varsinaisesti ollut mitenkään erikoinen. Siinä oli vain tekstiä mustalla taustalla, eikä edes ollut musiikkia. Mutta jaksoja tosin oli vain 2. Toinen. Donald Duck Quack Attackissa, eli Akuankka-pelissä, oli myös tällainen niin sanottu teksti-intro. Musiikkia kyllä oli, mutta kuva ei ollut taustalla ollenska. Musta tausta ja siinä vähän tekstin tynkyä. Kolmas. Crash 1:n intro, joka tuli vasta muutaman jakson päästä, oli jo niin sanottua Samiko 10 toisen polven introutta. Siinä nimittäin oli jopa kuva taustalla, joka oli tämä pelin kuva, joka on kansissa. Musiikkina oli Cortex and Cortexin viimeisen kamppailukentän musiikki taustalla.
Crash 2:n intro oli aika lailla samanlainen kuin ykkösenkin. Siinä oli myös se viimeisen vastuksen eli Cortexin musiikki taustalla ja sitten oli se pelin kuva. Tämän ensimmäisen osan jälkeen, siis tämän musiikkiosuuden jälkeen, missä oli tämä kuva taustalla, tuli vähän tekstiä. Crash 3:ssa jatkettiin myös samaa linjaa, paitsi tällä kertaa musiikkina ei ollut suinkaan viimeisen kentän Boss Battlen musiikki, vaan siihen oli laitettu Antrophyn pomovastuksen musiikki oli liitetty siihen, koska se oli sen verran hieno. Kentän nimi tuli siihen sitten huonolaatuisena kuvana myönnettäköön, ja sitten siitä alkoi se varsinainen läpipeluvideo. Sly 2 oli erittäin pitkä peli ja sen aikana ilmestyi 3 introa. Nämä introt olivat niin sanotun kolmannen polven introja, nimittäin niissä oli sentään videomateriaalia taustalla eikä pelkkä kuva vain. Tässä ensimmäisessä introssa oli Spider-Man-musiikki taustalla ja siinä meni Sly 2:sta vähän kuvamateriaalia. Se oli erittäin pitkä intro, se oli minuutin pituinen. Siitä ilmestyi myös lyhyempi versio, joka sekin oli aika pitkä, 40 sekuntia. Toinen intro, joka tuli suunnilleen puolessa välissä, oli myös kuvamateriaalia Sly 2 -pelistä, mutta musiikkina siinä oli The Pink Panther, joka ilmeisesti kuvasi jotenkin tällaista salaperäisyyttä ja vakoiluasioita, hommeleita hienosti. Kolmas intro Sly-pelin aikana oli myös tällainen videointro, missä pyöri kuvanauhaa taustalla ja musiikkina siinä oli Simpsonien Do the Bartman. Yeah.
Seuraava intro alkoi Sly 2-pelin loppupuolella ja kesti koko Ratchet & Clank-pelisarjan ja myös ja koko Twin Sanity-pelin ajan, joka oli siis hyvin pitkäikäinen intro. Ja intron biisinä soi Gorillaz Dare-biisi. Tämä intro tunnetaan etenkin sen vuoristoratakohtauksen vuoksi. Intro oli myös suhteellisen pitkä, niinpä Samikko 10 joutui uhraamaan aikaa ja tekemään siitä myös lyhyemmän version. Ja nyt minulla on kunnia esitellä teille meidän uusin intro. Se on jo 10. intro tämän Samiko 10 kanavan aikana. Siinä on musiikkina tällainen erittäin reipas ja vauhdikas Dashutahin biisi nimeltä Joyride. Tämä intro tullaan näkemään seuraavissa videoissa ja myös tässä. Tässä on sen ensiesitys. Joten nyt kiitän teitä seurasta, kiitos kun katsoitte, ja jäämme sitten miettimään, mitäs seuraavaksi tulee 400. jaksossa. Mutta siihenhän on vielä pitkä matka, mutta kyllä sekin tulee jossain vaiheessa. Samiko 10 on vuosien varrella ollut jo useita kaveripyyntöjä tullut, valitettavasti osa on jouduttu hylkäämään ja osa on ansainnut Samiko 10 hyväksynnän. Ja tässä seuraavassa listassa näytetään, ketkä on hyväksytty tähän kerhoon, NS-kerhoon. Ole silmä tarkkana, jos oma käyttäjänimesi vilahtaa tässä seuraavassa kohtauksessa. Mutta minunkin puolesta hyvää illan jatkoa.